aamu sisälläin. Se minkä sai mun isältäin. Täällä hallin hiekasta nous. Jalkapallo kenttien superbous. Saanut paikkansa aurinkoon ja ottelu alkaa näin ja tosiaan kolmehan tippuu tästä ykkösestä, joten karsiaa ei tarvitse enää tästä saada, vaan kolme tippuu suoraan kakkoseen ja tänään on pakkovoitto heillä. Todennäköisesti ja ehdottomasti Haierman lähtee nousuun. Haierman tulee koko kapasiteetin läpi ja kaadetaan, pilkulle mennään. Ei mennäkään. Ja tässä nähdään tämä pilkkukin. Katsotaan. Sancho Polos ottaa itselleen hieman eteen siinä ja ei vielä lähde veto. Tarjoilee Lehdolle. Lehto on boksissa, harhautukset, chippi sinne boksin tuntumaan. Haierman ei pääse suoraan vetoon ainakaan tästä ja sitten lähtee yritys, veto, yritys, mutta taulukossa. Ja nyt taistelee sitten paikastaan jatkossa ensi kaudeksi ykköseen. Nyt tulee Heikkinen nousuun. Heikkinen. Ja sitten lähtee keskitys sinne. Ensimmäinen veto. Sen torjuu eteensä Lazarev, mutta toista vetoa ei koskaan tule. Sadat pyörii pallon kanssa. Ja nytkö lähtee sitten veto? Nyt olisi paikka, siellä pallo pomppii, mutta Lazarev tulee väliin keskentälle. Kähkönen ottaa mukaansa Andersenin. Andersen pinkoo pallon kanssa. Hyvin siinä saa harhautettua. Malmström siirtää siihen Ajermannille ja veto on. Rantala ei pääse tuosta hyvän blokin jälkeen. Enää uudestaan tulee Rantala vielä kerran, maata pitkin, mutta Lazarev, upea torjunta ja ottaa. Nyt olisi paikka jo lähteä vetämään, mutta Sancho Polos tulee ihan loppuun asti ja blokkia tulee ja vielä yrittää toisen kerran jo, mutta Hakanpää ehtii paikalle. Kolmosta ole tähän, että lämpimänä pysyy, toki tuolla kentällä juostessa lämpö pysyy yllä. Pientä tänne KPV tässä pyörittää pystysyöttä ja nyt olisi paikka ja veto lähtee ja upea maali! Todella upea maali sieltä! Severi Kähkönen on mies paikallaan. On siellä missä pitää ja näin pystysyöttö on se avaava syöttö ja KPV johtaa 1-0. Pitkään tässä sitä myöskin sanoi jo, että pystysyötöillä KPV hakee paikkaa ja nyt se myöskin pystysyötöillä löytyy se maali. Hyvä. Pitkä pallonhallintajakso. Näin Kähköselle upea paikka ja vastustamattomasti pallon maaliin tuotus päälle ja jälleen pallon kanssa. Malmström. Kaksi vikkelä jalkaista. Malmström sekä Andersen. Kähkönen. Kähkösellä on tänään tekemisen meininki ja lopulta se pallo pilkulle viedään. Kaksi kertaa siellä on KPV:n pelaajat olleet kumossa boksin sisällä, mutta nyt tässä viimeinen niitti on sitten rankku. Tässä kaadetaan Severi Kähkönen. Kaikki valmista. Tämän jälkeen todennäköisesti mennään tauolle. Malmström valmiina. Sieltä lähtee, mutta hyvä! Torjuntako se lopulta oli vai oliko tolppa? Torjuntahan se oli. Miten voi olla näkemättä? Katsotaan vielä. Sebastian Malmström, mitä se nähdään? Ai. Se oli kyllä upea torjunta ja tolppa. Tähtyjen maalien lista. Sadat. Vared Sadat pallon kanssa, Kuringa häntä haastaa. Pääseekö sitten vetämään, lähtee keskittämään. Nyt olisi paikka, Rudi Dieter tykittää! Rudi Dieter pistää pallon maaliin ja ottelun tasoihin. 1-1 tilanteessa tämä toinen jakso saa nyt hyvän alun.
avun Musan Salamalle ja tasan 1-1 tilanteessa mennään tästä näin. Fared Sadatin hyvä keskitys ja nyt on sitten Rudi Dieterin paikka ja sinne menee, että elähtää ja näin saadaan lisämaaleja tähän otteluun. Ja Ström taas osallistuu kyllä molempien laitojen peliin hyvin. Sitten tulee Lehto, puskee väkisin vähän läpi sinne pallon kanssa. Vidjeskog veto, mutta kimpoaa siinä. Kiire tulee, kun Salminen tulee päälle, mutta nyt lähtee toiseen suuntaan sitten ottelu kääntymään ja peli kääntymään. Kähkönen. Heino pallon kanssa boksissa ja Rantala puolustaa hyvin ja sivuverkkoon pallo. Ja kuvan ulkopuolelta. Ja tässä nyt voitte itse katsoa, mitä kentällä tapahtuu. Tuura tähän on enää sanoittaa tätä tapahtumaa. Te näette punaisen kortin, joka nousee Werneri Salmiselle, kun tunti on pelattu. Musan Salama joutuu jatkamaan ottelua yhden miehen vajalla. Tässä nähdään tämä tilanne. Kyllä tässä nyt on kaikki draaman ainekset ja vähän liikaakin draamaa. Ja lisää tulee! Nyt on kyllä koko värisalto sieltä, rupeaa loppumaan jo kortit varmasti taskusta. Katolpalle tulee, Lasare nyrkkeilee hyvin siitä. Salman vaihtopenkki seisten seuraa tätä ottelua. Sieltä lähtee vasuri, kierteisenä tulee boksiin. Ei kuitenkaan löydä vielä omia. Sitten on välillä vuoro, eikä vieläkään. Siinä on hyvin muuria edessä ja blokkia. Välillä tulee väliin siitä. Kapteeni välillä. Maeda. Ja veto lähtee. Veto on ihan nappiin menevä. Fared Sadat tykittää, mutta menee ohi maalista. Rudi Dieter vaihtoon. Sitten, joka ottaa nyt pallon. Kähkönen. Aika tasan. 4-4 vastaan sinne mennään, hyökkäys päähän. Kähkönen vastaa Rantala. Ja nyt veto, mutta hyvää blokkia taas eteen. Sinne pistää Jussi välillä, kroppaa likoon ja kroppaa väliin. Molempiin suuntiin Sadat. Vadir. Ja sitten lähtee keskitys. Nyt olisi paikka, mutta mitä sieltä ei saa käännettyä palloa Koskinen. Koskisella oli nyt se 1000 taalan paikka. Mäkinen, oma juniori Mäkinen tulee boksin sisään ja sijoittaa sinne alakulmaan ja pallo maaliin! Santeri Mäkiseltä upea sisääntulo! Näin se pitää! Ei muuta kuin pallo häkkiin, ensimmäinen hyökkäys, ensimmäinen kerta kun pääsee pallon kanssa etenemään ja Santeri Mäkinen sijoittaa pallon alakulmaan! Näin upeasti tulee Kokkolan oma poika tähän otteluun! Ja sieltä saa vielä puuttelun Harry Silta. Ja tämä varmasti tekee hyvää lupaavalle tulevaisuuden maajoukkue pelaajalle todennäköisesti, kun puhutaan Santeri Mäkisestä. Ja näin ollen hieno maali tähän paikkaan. Kun ottelu on loppu, Kuringa. Andersen. Andersen chippaa sinne. Ja veto! Ja se on, ei mene maaliin, se on ylärimaa. Ylärimasta pomppii vielä ulos. Ja pitää muistaa. Tässä on muuten paljon muistettavaa. Tässä on tapahtunut niin paljon. Tässä tosiaan koko ajan Musa pelaa yhden miehen vajalla. Se välillä jopa saattaa unohtua, koska tässä pelaa niin hyvin. Ja sitten Mäkinen siitä ja toisen maalin! Upea torjuelu siinä ja Mäkisellä on siinä vapaata riistaa vai maali edessä. Ja Santeri Mäkinen lisää johtoasemaa. 3-1. Kyllä tämä nuorukainen tekee upean tulon tänään KPV:n kokoonpanoon. Ja näin johtaa sitten 3-1. 19-vuotias Santeri Mäkinen KPV:n kasvatti. Ja tänään aikamoinen alku tälle ottelulle, mitä on päässyt vaihdosta kentälle tulemaan näkyvässä roolissa, kun nyt siellä Jussi välillä saa osumaan.
siellä keskustelee nähtävästi nyt myöskin linjatuomareiden kanssa. Ja keltainen kortti nousee tästä myöskin Vidieskugille ja myöskin Vidieskug näkee punaista. Kaksi varoitusta tässä ottelussa ja sitten kentältä poisto. Ja näin. Vapari. Ja Rantala antamaan. Jonas Rantala. Tämä ei kuitenkaan Musaa pysty käyttämään hyödyksi ja näin vastahyökkäys lähtee käyntiin. Tekeekö tästä Mäkinen nyt hattutempun? Ilmassa se leijuu, ei tee hattutemppua, vaan haluaa jakaa vielä maalintekoiloa siihen vierelleen. Ja näin jakaa maalintekoiloa sitten samaan aikaan kentälle tulleelle Vegille. Ja näin Santeri Mäkinen ei tästä vielä hattutemppua tee, mutta upea alustus tälle maalille. Nopea vastahyökkäys, näin pallo haltuu Santeri Mäkinen. Ja jakaa siellä viereensä Vegille. Vegi tekee tästä vielä 4-1 ja lisää KPV:n johtoa. Ja Musalla on tällä hetkellä todella vaikea tilanne. Kaikin puolin katsottuna näitä isoja murskatappioitahan Sivura ja heitto vielä tästä KPV:lle. Toki ymmärrän jos. Ja näin päättyi tämä ottelu Pietu Niinimäen säveliin. 3 vihellystä puhallusta ja ottelu on nähty. 4-1 KPV voittaa tämän värikkäiden vaiheiden jälkeen. Ja ihan varmasti tässä vielä käydään jonkinlaista keskustelua tuomariston kanssa. Tuhansien hallien kokemuksella. Kotimainen. Best Halli.